Meillä elinkeinoelämä tyypillisesti lähestyy tätä asiaa vaatimalla ulkomaisen työvoiman saatavuusharkinnan purkamista, joka toimii tietysti tismalleen toiseen suuntaan, koska saatavuusharkinta koskettaa vähän koulutettua tai kouluttamatonta halpatyövoimaa, joka on nimenomaan se ongelma, koska sellaiset maahanmuuttajat eivät yleensä tule toimeen omalla työllään. Mutta kerrotaanko teille, että tällaisia kansainvälisiä osaajia tulisi maahan? He tarvitsevat lisäksi tulonsiirtoja, jotka tietysti rahoitetaan veroilla, joka pakottaa puolestaan korottamaan veroja. Jos me haluamme houkutella tänne ulkomaalaisia osaajia, niin kansainvälinen osaaja kaipaa aivan samoja asioita kuin suomalainenkin osaaja. Turvallista ja viihtyisää asuinympäristöä, kohtuullista verotaakkaa. Huono maahanmuutto, jota lähes kaikki puolueet Suomessa vimmaisesti haluavat lisätä, vähentää Suomen houkuttelevuutta kansainvälisten osaajien silmissä. No, suhtaudun hyvin avoimesti ja myönteisesti ja myöskin välttämättömyystekijänä ulkomaisten osaajien houkuttelemista Suomeen. Oli kysymys työperäisestä maahanmuutosta oikeastaan mille tahansa alalle. Ja nyt seuraan tätä erityisen tarkkaa, kun saan vastata hallituksessa tieteistä ja korkeakouluista. Ja se kaikki hyvä, mistä me keskustelimme äsken koko Suomen voimavarana, tarvitsee myös ulkomailta tutkijoita, opiskelijoita ja sitä kautta vahvistamaan sitä Suomenkin osaamispääomaa. Ja mun mielestä hallitus ei ole tehnyt tässä vielä tarpeeksi. Ja keskusta esittää ja ajaa sitä, että hallituksen puoliväliriihessä, jossa tarkastellaan vaalikauden niin kuin keskikohdassa, miten mennään tästä eteenpäin, tämän pitää olla yksi painopiste, koska nyt on maailmassa vähän niin kuin ollaan pysähdyksissä, maailma seisoo ja odottaa, miten koronasta päästään eroon. Ja sen jälkeen voi tapahtua uudelleen järjestäytymistä. Ihan tiivisti, Annika Saarikko, mitä? Mitä konkretiaa? Millä lailla tätä edistetään? No esimerkiksi lupaprosessit pitää pystyä niin kuin helpottamaan ja nopeuttamaan, ja sitä työtä hallitus tekee, jos yhden konkreettisen nostan. Toinen on korkeakoulujen yhteistyö. Ei Intiassa oleva nuori mieti, että tulisinko Turkuun vai Tampereelle opiskelemaan. Se katsoo paljon laajemmin sitä, ja sen takia se suomalainen niin kuin yhteiskunta, rauha, luonto, kaikki meidän erityisvahvuudet pitää olla vahvasti esillä, kun me myydään Suomea maailmalle. Ensinnäkin Suomi tarvii työperäistä maahanmuuttoa, me tarvitaan kansainvälistä rekrytointia. Eilenkin taas juttelin yhden yrittäjän kanssa, joka kertoi, että hän ei saanut remonttimiehiä enää Suomen työmarkkinoilta, mutta hän löysi sitten ulkolaiset osaajat ja sanoi, että loistavaa työtä, erittäin tyytyväinen, ei tulisi toimeen. Eli tämä sama on monilla aloilla, kuten Annikakin tässä sanoi. Me tarvitaan tutkijoita ja me tarvitaan marjanpoimijoita, me tarvitaan hitsareita. Nyt pitää myöskin sitten huomata se, että työn perässä Suomeen tulleiden keskuudessa työllisyysaste on korkeampi kuin kantaväestön. Kyllä pitää paikkansa. Ja se tietenkään se ei ole mukavaa kuultavaa, koska se vie pohjaa maahanmuuttokritiikiltä. Niin, tämä tutkimus, johon Orpo viittaa, oli kyselytutkimus, ja siihen sitten vastasivat ne, jotka vastasivat. Me tiedämme, että saatavuusharkinnan kautta Suomeen tulleiden ihmisten työllisyysaste laskee muutaman maassa vietetyn vuoden jälkeen alle väestön keskiarvon. Eli suuri osa jopa työperäisestä maahanmuutosta on julkisen talouden kannalta vahingollista. En puhu mistään kyselytutkimuksesta, vaan niistä tilastoista, joita olen nähnyt, ja vielä jatkan sen, että meidän pitää ehdottomasti saada edistettyä työperäistä maahanmuuttoa, ja se on se byrokratian purku, mikä pitää saada aikaan, aivan liian vaikeaa. Lisäksi tarveharkintaa pitää merkittävästi vapauttaa, ja sitten kolmanneksi, niin taisin yhden sellaisen esimerkin, että jos Suomessa opiskelee, Suomesta saa tutkinnon, niin heti 2 vuoden työlupa ja oleskelulupa. Samaa mieltä. No, SDP haluaa, että Suomi on erittäin kilpailukykyinen maa, ja silloin me tarvitsemme osaavaa työvoimaa, me tarvitsemme osaavaa pääomaa, jotta suomalainen innovaatiokone on jatkossakin maailman huippua. Itse asiassa sen pitää olla parempi kuin mitä se nyt on. Ja ihan samalla tavalla tunnustan, että tällä hetkellä Suomessa meidän prosessit eivät ole kunnossa, ja sen takia hallitus tekee todella paljon työtä nyt niin ulkoministeriön, sisäministeriön kuin työ- ja elinkeinoministeriön toimesta, että meidän prosessit, meidän uudet digitaaliset prosessit mahdollistavat sen, että Suomi on kilpailukykyinen. Kysymys on siitä, että startup-yrittäjät, sijoittajat, erityisasiantuntijat pääsevät mahdollisimman nopeasti Suomeen.
No, tähän olen tottunut vuosien saatossa, mutta se johtuu siitä, että maahanmuuton realiteettia ei oikein ymmärretä, eikä lueta niitä tilastoja, joihin kyllä mielellään usein viitataan. Suomi joutuu kilpailemaan niistä niin sanotuista kansainvälisistä osaajista paljon houkuttelevampien kohteiden kanssa. Mutta eikö kannata edes yrittää? Ja huono maahanmuutto tekee Suomesta vähemmän houkuttelevan kansainvälisille osaajillekin, koska se pakottaa ylläpitämään korkeaa veroastetta, minkä lisäksi se tietysti johtaa juuri niihin sellaisiin sosiaalisiin ongelmiin, jotka vähentävät Suomen imagoa ja mainetta turvallisena viihtyisenä. Eikö halua Suomeen uutta työtä, uusia investointeja? Meillä käy Hollywood-tähtiä, tuottajia, Facebook-osaajia. Suomi on maailman kysytyin tällä hetkellä. Meillä on erittäin kova kysyntä ympäri maailmaa. Suomi on maailman turvallisimpia maita. Suomi nähdään todella potentiaalisen paikkana koko perheelle tehdä työtä. Ja siinäkin mielessä niin tämä on erittäin tärkeää ainakin, että me näemme sen Suomen työllisyyden ja tulevaisuuden kannalta. Mutta totta kai Suomessa pitää työehtoja noudattaa, se on täysin selvää. Mutta työtä pitää tehdä, että Suomi on kilpailukykyinen ja me tarvitsemme silloin ulkomaista osaamista ja työvoimaa. Tässä keskuskauppakamarin esityksessä oli hyvä yksityiskohta, joka kannattaa nostaa esiin. Vaikkapa englanninkieliset peruspalvelut, vaikkapa päiväkodit ja koulut, jotta ne ulkomaalaiset osaajat voivat tänne päätyä töihin koko perheensä kanssa, niin kuin Ville sanoi. Mut koska musta ei ole järkevää ymmärtää tahallaan väärin, niin mä haluan Jussi tarkentaa yhden asian. Et kun puhuttiin vähän nyt sekaisin taas työperäisestä maahanmuutosta ja huippuosaajista ja sitten toisaalta maahanmuutosta, jossa, niin kun, joka liittyy vaikkapa sosiaalisiin syihin tai turvapaikkaan. Ei siitä puhuttu lainkaan. Onko niin, että kun mä ajattelen vaikka maaseudulla, on vuosikymmenet pidetty niin kun maaseutua pystyssä osittain myös ulkomaisella työvoimalla. Kausityövoima, me ei pärjättäisi ilman muualta tulevia. Et mitä sä siitä työperäisestä maahanmuutosta oikeastaan ajattelet? Koska vähän totesit äsken, että sitten kuitenkin ne, jotka on tullut saatavuusharkinnan kautta, niin onkin ehkä sitten niin kuin meille enemmänkin rasite pitkän päälle. Niin mä haluan oikeasti ymmärtää, mitä tarkoitit. Tämä ei vaadi kovin monimutkaista matematiikkaa. Jos tänne tulevan jonkun työntekijäryhmän työllisyysaste on matalampi kuin täällä jo olevan väestön työllisyysaste, niin sellainen maahanmuutto ei paranna taloudellista huoltosuhdetta, vaan se heikentää sitä. Ja me vastustamme sellaista työperäistä maahanmuuttoa, jossa käytännössä veronmaksaja maksaa palkat erilaisten tulot. Eikä me kukaan sellaista kannateta. No itse käytännössä kyllä kannatatte, koska tämä on asian laita monia halpatyötä tekevien niin sanottujen huippuosaajien parissa. Ketä semmoisia esimerkiksi on? Esimerkiksi meillä tulee maanantaina, kannattaa muuten seurata, Suomen Perusta julkaisee tästä kuntakirjan, jossa on tutkimusta työperäisen maahanmuuton vaikutuksista eri kuntiin. Siellä on erittäin mielenkiintoista tietoa tulossa siitä, että missä kunnissa maksetaan kaikkein eniten toimeentulotukea ulkomaalaisille työntekijöille. Ei tule pärjäämään olemaan näin hyvinvoiva maa, jos emme saada tänne kansainvälisiä osaajia. Meillä on niin pienet ikäluokat, että meillä on vanheneva väestö. Meidän yritykset tarvii työntekijöitä. Minusta se on vahingollista Suomelle, että me niputetaan kaikki yhdeksi laajaksi maahanmuutoksi ja sitten me oltaisiin hyvin kriittisiä siitä, koska Suomi tarvitsee kansainvälisiä osaajia. Se on ihan elinehto meille ja meidän yrityksille.